Huomenta. Mikäs on olo? Ettei vaan jos pikkusen krapuula. Taisi jää vähän se pensasaitojen siistiminen väliin eilen kuitenkin. No, vähän se jäi. Tuli Luukas ja Rotta vastaan. Moro. Moro. Täijä. No mitäs tässä? Pihaa töissä vähän. Tämmöisenä päivänä. Tätähän tämä on. Mitäs kuuluu? Käytiin vähän kaupassa. Lähdetään rillaamaan. Tuu messiin. No joo, vois sitä tullakin. Ja siinäkö meni sitten aamuasti? Ei, kun käytiin me kaupungillakin. No eikö se ollut puhe, että sä jättäisit sen baareilun nyt vähän vähemmäksi? Tää on vielä tää viimeinen. Maistushan tuo kyytipoikakin. Niin kyllä maistuu. Lähdetään käymään patiolla. Ei. Emme kyllä massia yhtään. Ei vaan kyllähän me lähetään. Mulla on tulossa Nigeriasta vaan älyttömästi rahaa. Meikä tarjoaa. Jaa. No jos sitä yhdellä. Joo. Ei me oltu baarissa. Me ulkoiltiin vaan. Ai. Olipa hyvä keksit. Se on tuo Luukas semmonen keksijä. Niin joo. Tuo Luukas. Keksiä Karvonen. Nykänen niin. Hei, pojat. Te ette ikinä arvaa. Kerro. Tuonne vessaan ei tosiaankaan kannata mennä. Siellä on pöntössä ihan järkyttävää käärme. Oikeesti, siellä on siis järkyttävän kokoinen pyyttoni. Sinne ei kannata mennä. Sulle niitä pyyttoneita, jos siellä käy, eikä sinä halua edes mennä. Siis oikeesti, se on oikea pyyttoni, ei kannata mennä. Pyyttoneille mua. Mikäs se on seuraava osoite? Kotiin mulla. Pakko mennä. Ja mä raskinut sitä etiin tulla kotiin, kun Nykänen muuten kans tuli vastaan. Siis kaupungilla. Oi jösse se outo karva käsi. Ja se on Nykäsellä kuiva kausi. Tää on mestari keksiä. Seksiä! Ei keksiä. Seksiä! Keksiä. Ja varmaan olitte ihan selvinpäinkin. Joo, minä olin selvempää, muut en mä. Se viina jotenkin mulle. Mä olin oikeesti ihan kiltisti. Soittipa äsken muuten tuo 4-vitosen Pate. Niin? Olit taas jättänyt baariin sun pyörätuolin.